Suomi johtaa 8-6-8-3. Venäjällä pallo, 7 sekuntia aikaa. Koivisto eteen, Koivisto torjuu! Koivisto on Suomen sankari! Mikko Koivisto! Ei ole totta! Suomi voittaa Venäjän! Tupla jatkoajan jälkeen! Koivisto tulee kentälle ja pysäyttää venäläisen yrityksen! Mikko Koivisto, Suomen biisoni! Maajoukkue! Ai, katsokaa Sean Huffia! Ottelu suomalaissankari on Sean Huff! Huff voitti lähes yksin suuren ja mahtavan Venäjän! Siellä toimittajatkin tuulettavat! Hanno Möntölä, Sasu Salin, Kimmo Vuorinen, Tuukka Kotti, Junnu Lee, Koivisto, Koponen, Nikkilä, Rannikko, Haapaa, Hoff, Ahonen! Mikä joukkue? Katsokaa tätä meininkiä! Katsokaa tänne hallille! Täällä on Suomen juhla! Eli venäläinen poistuu hallista! Hei! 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 Ei tästä tunnelma parane! Suomi lasit päähän! Suomi perkelee! Katsokaa Hanno Möttölää! Hanno Möttölä heitti Suomen ensimmäiselle jatkoajalle. Hän jos sen joku ansaitsee. Suomen joukkue menee siinä! Suomen joukkue menee siinä! Koivisto tuulettaa! Aiheesta! Joo! Hyvä jätkä! Joo! Hyvä Kotti perkele! Hyvä Hanno! Ai! Sieltä tulee Salminen ja Toijala! Missä on Tuomi? Ei se olikin Tuomi, ei Toijala vielä tukkaa ole päässä! Missä on Detman? Detman on jossain! Ai, tämähän on hieno päättää! Täällä Koper, Suomi, Susijengi ja jatkopaikka! Ai!